Iltaa. Niille, jotka ei vielä tiedä, että missä he ovat, niin tämä on Mikko Pöyhösen esikoisrunokokoelman Köyden puute julkaisutilaisuus, jonka yhteydessä myös Pyhä Kuolema soittaa keikan. Ja niille, jotka eivät vielä tiedä kuka minä olen, niin mä olen Timo Hännikäinen ja toivotan teidät kaikki tervetulleeksi. Ja tämä ilta etenee nyt tässä sillä viisiin, että jututan tässä tovin verran Pöyhöstä illan juhlakalua, ja minkä jälkeen Mikko lukee muutaman tekstin tuosta uudesta kirjastaan. Ja sen jälkeen on sitten ihan vapaata seurustelua ja juopottelua jonkin aikaa, kunnes sitten 8-9 välillä niin Pyhä Kuolema aloittaa soittamaan. Ja sitten tosiaan tätä uunituoretta kirjaa, joka ilmestyi viime kuussa, niin on saatavilla tuolta. Siellä on Kustantamon Kiukaan myyntipöytä ja siellä on laajasti muutakin Kiukaan tuotantoa saatavilla alle verkkokauppahintojen. Voi maksaa käteisellä tai kortilla. Ja sitten signeerausta voi tietenkin pyytää illan sankarilta. Mutta nyt pidemmittä puheitta siis pyydän Mikko Pöyhösen lavalle. Kaunis kiitos. Sieltä löytyy myös Pyhä Kuolema-levy ja pieni kavalkaadi. Jos haluatte allekirjoituksia, niin viimeisten lehtitietojen mukaan Hesari voi soittaa ensi viikon alussa sitten ja kysellä, että missä olette ollut. Joo, näin on hyvä täydennys tähän. Ja no, mitäs tässä, niin onneksi olkoon tosiaan esikoisteoksesta. Kiitos. Ja nyt ihan alkuun tämmönen pakollinen tylsä kysymys, että miten tämä kirja syntyi, mistä se sai alkunsa ja kauanko sä sitä kirjoitit? Tämän kirjan tekstejä on kirjoitellut semmoisen hyvä, sanotaan 2-3 vuotta, ottanut muotoa ja sanotaan näin, että niin kauan kun on tehnyt musiikkia niin, ja sen pidemmänkin ajan, niin tekstejä on aina syntynyt ja niitä on tehty myös siihen tarkoitukseen, että niitä ei lauleta tai niiden parissa ei paljon soitella. Ja runomuoto kiinnostaa, koska se on aika helvetin vapaa ja aika semmoinen anarkistinen. Niin se on oikeastaan ollut hyvä väline sitten niin kun toimittaa tiettyjä ajatuksia paperille, mitkä ei ehkä laulujen teksteissä niin välity. Eli käytännössä sun kirjoitettu tai painetuksi tarkoitettu lyriikka syntyy sun laulun tekstien ohella? Kyllä se syntyy joo. Siinä on selkeä painetus. Huomaan että jossain vaiheessa luulin, että runouden tekeminen on semmoinen jotenkin helvetin ylevä juttu, mihin pitää jotenkin istua alas ja valmistautua ja jotenkin järkevöityä se ääreen, mutta siinä oikeastaan kun laulujen tekstiä syntyy, niin huomasi aika paljon, että sitä valuu sitä materiaalia myös siihen niin kuin ylikin. Niin, kyllä. Joo, ymmärrän. Mä ajattelin tätä kirjan nimeä, joka on siis Köyden puute, niin se on mielenkiintoinen nimi. Asetetaanko siinä joku tällainen eksistentiaalinen ongelma, eli niin kuin tällainen kysymys, että mitä tehdä, jos ei voi edes hirttäytyä? No ehkä se on enemmän sellainen niin kuin kunnianosoitus kanssaihmisille, että miksei ole ikinä ryhtynyt hirveän aktiiviseksi vallankumoukselliseksi. Niin se on tällaista kyllä. Siinä saattaa ehkä olla enemmän semmoista, että jos minulla olisi tarpeeksi köyttä, niin asiat olisi eri lailla. Ei pelkästään omassa elämässä, vaan myös kaikkien muiden elämässä.
niin että lyhtypylväät olisi koristeltu kaikenlaisilla hahmoilla. Voi kuule, voi kuule. Sinä siteerasit just itse asiassa yhtä tulevat Pyhäkalvan biisiä, vaikka et ois kuullut sitä. Okei, tämä mielenkiintoista. Kun mä viimeksi haastattelin sinua tämän kirjan tiimoilta, niin sä sanoit näin siinä haastattelussa, että elämäni taiteellinen puoli on ollut pitkälti pohdintaa, mitä on olla valkoinen mies tässä maassa, tässä ajassa. Mua jäi mietityttämään se, millaista se on. No, se on heimon ja identiteetin etsimistä ja löytämistä ja ympäröivä maailma tarjoaa hirveästi halpoja keinoja olla ikään kuin persoona, olematta vapaa. Ja se tuntuu, että ihmiset, varsinkin miehet, niin lopettavat sen identiteetin rakentamisen siinä niin kuin viimeistään työelämän kohdalla. Että he tavallaan sitoutuvat olemaan niin kuin aika orjallisesti tekemisissä yhteiskunnan kanssa siinä mielessä, että heillä ei ole mielenkiintoista vapaa-aikaa, heillä on mielenkiintoista sanottavaa, eikä heillä on mielenkiintoista tekemistä, että he toistavat tiettyjä juttuja. Niin heimoidentiteetin ja oman paikan löytäminen maailmassa on minusta varmasti tärkeintä. Ja siis, jos siitä lipeää, niin sinne takaisin tavallaan sen etsintään löytyminen, niin se tuntuu olevan monelle ihmiselle niin kuin täysin mahdotonta. Joo, tämä on asia, minkä varmasti jokainen on enemmän tai vähemmän huomannut, jos jotain huomiokykyä ylipäätään on. Mulle tuli tuosta heimo-asiasta mieleen, että sä oot aika vahvasti se, niin kuin varsinkin sun musiikin välityksellä mukana tämmöisessä ilmiössä, jota mä oon seurannut suurella mielenkiinnolla varmaan ehkä 10 vuotta. Eli jonkinlaisessa tämmöisessä uuskansallisromanttisessa Suomi-avantgardessa, mitä on musiikkimaailmassa kehittynyt. Ja se on harvinaisen aktiivinen alakulttuuri, josta ei paljon missään mitään puhuta. Ja tämä selvästi on ainakin jollain tasolla sun heimo. Ja korjaa tietysti, jos olen ihan harhateilla, mutta se mua kiinnostaisi kanssa, että se on keskittynyt aika paljon musiikkiin. Löytyykö sieltä puolelta myös kirjallista suuntautuneisuutta? Että tämähän on nyt jonkinlainen selvä avaus siihen suuntaan, tämä sun runokokoelma. Kyllä mä sanoisin, että siellä on paljon hyvää tekstiä joo, ihan niin kuin omia munia raapimatta sen enempää, niin Vapauden Ristin basistina niin on totta kai Aspan tekemisiä seurannut ja siellä esimerkiksi lyriikkapuoli on aika pitkälti semmoista niin todella filosofista, vaikkei mitään varsinaista niin kirjaa olekaan tullut. Miksi se on sitten niin keskittynyt musiikkiin? Musiikin tekeminen ja esittäminen voi olla aika helppo ja semmoinen niin tietyllä tapaa niin voimakas metodi tuoda omia ajatuksia ilmi. Ja sitten se, että kirjallisuus ikävä kyllä vaatii semmoista tietynlaista luonnetta, joka ei esiinny, joka on niin kuin sit tavallaan kirjoituskammiossa ja on siellä. Lisäksi mä oon kuullut semmoisen huhun, että väkivaltaiset ihmiset ei osaa kirjoittaa. Mä en tiedä, onko ystäväpiiri ja heimo niin hirveän väkivaltainen, mutta ehkä siinä voi olla jotain perää. Mä sanoisin itse että osatakseen kirjoittaa täytyy olla epäonnistunut terroristi tai sarjamurhaaja tai jotain, että on niin kuin hyvin väkivaltainen ihminen, mutta ei kuitenkaan kykene siihen väkivaltaan. Joo, amerikkalainen kirjoittaja Jim Gould on äärimmäisen hyvä esimerkki tästä. Ehdottomasti. Siinä on mies, joka olisi voinut toteuttaa paljon fyysistä väkivaltaa, mutta on itse asiassa toteuttanutkin. Kyllä, totta kai, mutta jätti sen vaan aika minimi. Joo, että ei mennyt sinne ihan ääripisteeseen, se on totta. Joo. Kyllä minunkin suosikkikirjailijoita, kirjailijoista. No, mutta tästähän pääseekin niin kuin luontevasti siihen, että sulla on aika paljon sun uudessa kirjassa, niin kuin Pyhän kuoleman lauluteksteissäkin, niin paljon
sotaan ja Suomen sotahistoriaan liittyvää kuvastoa ja metaforaa ja aihepiiriä, niin minkälainen sun perehtyneisyydessä tähän asiaan on silleen, että mistä tää on niin lähtenyt, mikä tässä kiehtoo? No, palataan hetkeksi siihen miehenä olemiseen tässä ajassa ja tilassa, niin kyllähän Suomen historiassa on viime 100 vuoden aikana värittynyt niin paljon tuo sota ja ollut sillä kovasti esillä ja monet täälläkin oleva ihmisen niin vanhemmista esivanhempiin niin löytyy taistelijoita ja se trauma, mikä siinä on ja tuntuu edelleen olevan, on niin voimakas. Se on puskenut minunkin läpi. Minähän olen siis, ja nyt vittu turpa kiinni, minä olen siis ajokortiton sivari Helsingistä. Eli mulla ei ole mitään taistelukokemusta, mutta minä olen ehdottomasti sanansäilän käyttäjä. Niin ei mulla ole semmoista niin kuin henkilökohtaista haavetta kuolla taistelukentällä kuin ehkä jossain metaforisessa muodossa. Mä ymmärrän se enemmän siinä, että se asia, mikä pitää tehdä sen oman identiteettinsä eteen tässä maailmassa, on taistelu ja on olla osa jonkinlaista kamppailua. Liian helpolla pääseminen on synnyttänyt ja tuottanut pelkästään vesipäisiä lapsia. Elämä on taistelua. Elämä on taistelua. Joo. Toinen tällainen näistä monista, niin siis sanoisin, että tästä tulee monet semmoiset symboliset kerrostumat, jotka toistuu jatkuvasti, että tuli on selvästi myös yksi sellainen. Siinä on monia runoja, joissa ollaan tavalla tai toisella tulen äärellä ja kuvataan sitä. Mitä se sulle merkitsee? Tulen tekeminen on sinänsä jo hieno taito osata kaiken varalta ja muutenkin. Ja se, että kun on elävä tuli ja siinä tärkeitä henkilöitä tai muuten merkityksellistä seuraa, niin sehän on kokoontuva piirre. Ja mitä tuli lähettää, sehän lähettää kipinöitä taivaisiin. Ja kyllä mä sen verran psykedeellistä tiedän, että siinä on kaiken alkujuuri, että jos vaikka ei rituaaleista tai muusta välitäkään, niin elävän tulen äärellä kokoontuessa, niin toiveet, tahto ja mahti elää ihan uudella tavalla esiin, halus sitä tai ei. Mä olen tuosta täysin samaa mieltä ja yksi mun mielestä viheliäisimpiä puolia nykyaikaisessa kaupunkiasumisessa on nimenomaan elävän tulen puute. Sellainen asia tuli kanssa mieleen, sulla on paljon tässä kirjassa niin tätä musiikkia, keikka- ja bändielämän kuvausta, ja tämä on mun mielestä poikkeuksellista, koska aina silloin kun joku muusikko kirjoittaa runokokoelman, näitähän löytyy Suomessakin paljon, niin he yleensä rajaa sen puolen kokonaan pois, ilmeisesti tehdäkseen kauhean selkeän pesäeron tämän kirjailijan ja muusikko minuutensa välille. Mutta sä et ole lähtenyt sille linjalle, vaan tässä kuvataan paljonkin niin kuin soittamista ja tämmöistä niin kuin varmasti sellaisia asioita, mistä muusikon elämä suurelta osin koostuu. Niin, mitä mieltä sä itse olet? Mä oon itse silleen, että tällaista mä en ole nähnyt hirveän paljon. Siis kyllähän niin kuin, jos nyt tietyissä piireissä liikkuu, niin sellaiset loputtomat takahuone ynnä muut tarinoinnit on aika vahva osa illanviettoa, jos puhutaan vaikka keikoista tai treeneistä tai muusta tämmöisestä illan istustelusta. Niin aika monta legendaa kuulee. Mä uskon, että niihin kohtaamisiin, koska jos puhutaan niin kuin, ihmisistä tekemässä itselleen merkityksellisiä asioita, vaikka sitten keikkailevat tai treenaavat ihan vaan tai ihan mitä tahansa kulttuuriin liittyvää, niin kun sitä lähtee tekemään, niin siihen liittyy aina joku sellainen ulkomaailmallinen, semmoinen yliluonnollinen piirre. Jos sä pääset soittamaan musiikkia, itsellenihan tämmönen on ihan selkeästi niin kuin loitsulaulamista ja sellaista niin kuin tietynlaisen tahdon manifestointia. Mutta että
siinä on paljon tarinaa kerrottavana ja siinä on siis jo se, että miltä tuntuu se, että saat esittää jotain, saat tuoda jotain ilmi ja työntää sitä maailmaan. Saat oikeasti sillain, miten vois sanoa ilman, no minä sanon nyt näin, että miten voisit laueta ilman, että kaikki olisi kauhuissaan siitä silleen et vaan laukeis lavalla. Voihan silleenkin tehdä, mutta siinä on semmoinen hyvin voimakas psykofyysinen elementti, mikä on vaan äärimmäisen mielenkiintoista. Ja mä en ymmärrä kirjailijoita tai siis mä en ymmärrä muusikoita, jotka vaan niin ottaa tämän itsestäänselvyyteen. Mun mielestä niin kaikki kanssakäyminen ja näiden tarinoiden ja legendojen toistelu ja muiden esiin tuominen, se on mielenkiintoista ja se on osa tätä kulttuuria. Siinä on varmaan jonkinlainen pyhä elementti. Nimenomaisesti pyhä elementti, joo. Joo. Okei. No siis me pääsemme tänä iltana sitten kuuntelemaan vielä Pyhän Kuoleman musiikkia, eli tätä tarinointia ja tätä pyhyyttä sellaisessa muodossaan. Ja tosiaan Mikon kirjaa saa tuolta kirjatiskiltä. Ja me voitaisiin nyt tehdä niin, että pidetään tällainen vapaan seurustelun ja vapaan juopottelun mittainen tauko. Ja sen jälkeen, kun tähdet on oikeassa asennossa, niin päästämme Pyhän Kuoleman ääneen. Kyllä mä sen verran voin keskeyttää. Mä voisin yhden tekstin lukea sieltä vielä. Aivan mä olin juuri tulossa siihen, että jos voisin pyytää Mikkoa lukemaan runon tai pari tuosta kokoelmasta. Onhan tässä hyviä tekstejä. Oikein nousta seisomaan. No niin, kulttuuripaskiaiset. Milloin olette viimeksi ollut runonlausutatilaisuudessa? Tämä teksti on: te ette ole nähneet vielä mitään. Eurooppalaisuuden sisällä on kone, elinvoima korvattuna tahdolla ja kuoleman kaipuulla. Kaikkien sotien historia saatiin elinsiirtojen magialla liitettyä kansakuntain raivoon. Hohtavaksi kiihdytetty nihilismi sydämen muotoisessa reijässä, idioottiautomaation puhtaassa hyperajon loisteessa. Tarkoitushakuisen tekoälyn kirjoittaessa maanosan historian tarinaksi, jossa mikään ei ala, mikään ei elä tai pääty, ennen kuin kasvualusta kulutetaan loppuun ja luuhun asti. Te ette tee työtä minkään eteen. Tragedian naamareita ei saa irti. Kukaan ei näe silmiä, kukaan ei näe mitä ne tekevät. Pehmeän koneen biomassa-energian identiteetit ja itsetutkiskelut ovat heikkoja simulaatioita, jotka voidaan nahkoa ja nahkotaan. Ei tarvitse taputtaa no niin. Tämä on omistettu Leena Pöyhöselle, rauha hänen muistolleen. Äitini lentäjä. Ei hälytyksiä, ei syöksykierrettä, ei sanoja, ei vastamyrkkyä. Pelkkä äänetön varkaus, sielun hidas saastuminen, ikuisen kaarevuuden pehmot. Jos äitini olisi osannut lentää, hänestä olisi sanottu: hän lensi koneensa korkeuksiin, eikä häntä sen kuummin nähnyt. Mikä lienee mieluisin kohteliaisuus, jonka voi saada? Jäljelle jääneen aineen näette edessänne. Vielä yksi. Oi, täällä. Kulttuurin mies. Toimitus kiittää hyvin kauniisti lähettämästäsi vinylilevystä, jonka kappaleissa punainen lanka homehtuu hidastettuna aikuisen miehen katsoessa aamunkoittoon tyhjentäessään itsensä Hietaniemen hautausmaan sisäänkäyville käytyään Mannerheimin haudalla heikkona yrityksenä luoda yhteys maahan, jota ei ole olemassa. Jätämme levyn kuitenkin arvioimatta, sillä etsimme tällä hetkellä paskan sijaan kusta. Jatka kuitenkin tärkeää työtä kulttuurin parissa.
ja löydä pieni reikä, josta valua aivan pohjaan saakka. Rohkaisemme sinua tuottamaan jatkossa yhtä voimakasta tavaraa, tarmokasta mutta nestemäistä, pullotettavaa. Haastamme jokaisen meitä lähestyvän kysymään itseltään, kuka valitsi kansallissankarimme ja miksi? Isänmaan rakkaus ei ole kiinteää, se on väkevä virta sinusta kotimaan kamaraan. Isänmaa on vertauskuva nyrkistä, liitämässä kohti kuviteltua leukaa. Jatka väistelyä. No niin, vitun junkit, ryhmätkää.